Ajattelin tehdä tällaisen videosarjan City Skylinesista, jos et tiedä mikä tämä peli on, niin tämä on tällainen kaupunginrakennuspeli. City Skylinesissa mä teen Archipelago Heaven, niin paikassa niin vähän tätä kaupunkia. Ja tää on vaan niinku lyhyt video, jolla mä aloitan tän. Että ei mitään niinku hirveän paljon tehdä niinku, mennään ihan että että ei mitään niinku näistä. Mä tarvi näitä. Ja sitten aloitetaan vaan peli. Tää on Euroopan tyylisellä arkkitehtuurilla. Ihan että se on tän kartan virallinen. Ja tässä tää on, tästä vois ihan aloittaa. Ja aluksi mä teen nää tiet, että miten menis. Mä en tiedä, haluanko mä tuossa liikenneympyrää nyt. En mä nyt liikenneympyrää tuossa. Mä katon myöhemmin. Niinku nyt. Mä otan vaikka ihan tällä ja teen tähän. Ihan tällainen äkkiä tällainen käännös tuolle. Että se kääntyy tuosta tuolle. Ois hyvä jos ois nää, mutta no. Onpa, että mistä ois. Mä teen nyt, että se ois mahdollisimman tasainen nyt tää kohta. Mä en nyt halua, että taas mikään hullun niinku tälleen. Sitten tässä tää tuuli menee nyt, kun se menee tuonne päin, niin se ois ehkä paras tän moottoritien tälle puolelle laittaa kaikki ne hommat. Ja mulla on täällä myös tällaisia työkaluja, että mä en nyt tykkää sitä systeemistä, miten näitä resursseja on vaan tuolleen, niin mä vaan teen sen silleen, että mä aion nyt vaan, että mä sitten jonnekin tuonne päin, vaikka siellä olisi kaivuommat, mutta tänne mä teen, tää on niinku vähän tällainen, niinku jos olisi joku uudempi paikka, koska täällä on nyt näitä, se on tehty tälleen nää hommat, mutta tässä voi olla, ei laita ihan hirveänä näitä, koska tuo on tuo meidän päätie tää, niin me ei nyt laita yhdistä siihen kun vaan parisen kertaa. No tuolleen saa hyvin ja laitan niinku näille teille voi tulla vähän niitä kauppoja, niinku sehän on ihan hyvä, että täällä kyllä pitää vähän sen näitä tasoittaa. Tuosta kohti vähän, että se menee tasaisemmin tuonkaan. Ja tässä kohti, tuossa olisi ollut tietenkin hyvä olla niinku joku ranta tai sellainen, mutta tähän mä teen vaan tälleen nyt. Mä voin vaikka laittaa täältä ihan reunalta. Mä nyt teen, että tää menee vähän pidemmälle tänne. Mutta mä tykkään kyllä, miten nämä tekstuurit tässä kartassa näyttää tällaiselta hienommalta niinku. Se on ihan hyvä. Homma tässä saa vaan tää, että tää ei ole hirveän tasainen, niin tässä on huono rakentaa, niin se pitää aina tehdä tälleen. Mä teen se vaikka ihan tähän kohti, että tuohon kohti voisi tulla vähän tuolta. Mutta mä teen tän nyt kaikki ne hommat vähän sellaisella niinku timelapsissa. Oi. Nyt on
aika lailla valmista. Täällä reunoilla on vähän niitä puita, että se on hyvä ja tälleen. Täällä on. Nyt kun tää on, niin me aluksi me tietenkin laitetaan vähän näitä. Me nyt laitetaan vaan näitä omaa kotitaloja niinku. Me annetaan niiden ekat tulla tuonne. Ei kun niin on meille yhdistettynä nämä putket täältä. Ne olisi ihan hyvä. Ja sitten nyt niinku molemmilta puolilta alkaa tulleen tuo vesi, tai tuo niin likavesi, niin tähän tulee sellainen. Mulla ei ole vielä täältä, niin nää pitää, niin kohta me päästään, että me pystytään ottaa näitä. Nuo hommat. Nopeudella ja katsotaan mitä tapahtuu. Ja nyt me tarvitaan tuohon, mä en vielä laita tätä kauppoja, niin nyt ne voi tulla vaikka tuohon asti. Nuo kaupat. Tuo on varmaan ihan hyvin. Joo. Hyvinhän se. Jotenkin kyllähän sitä pystyisi laittamaan niinku sillä pienemmissä, niinku, että ne ei olisi samanlaisia. Niinku ite laittaa niitä, että niistä olisi vähän hienompi kuin että ne olisi tälleen, mutta no. Laitetaan nyt vähän aluksi tähän ihan tähän veden vierelle näitä, että niitä tulee. Vähän se. Niinku tää päätie, joka menee täältä, niin siinä on hyvä olla vähän näitä kaikkia kauppoja. Niinku, kyllähän monestikin on niinku tällaisissa pienissä kaupungeissa, niinku isoissakin kaupungeissa on päätie on niinku kaupoilla täytetty. Mutta noin, nyt me pystytään näin, niin mäpä pysty täältä näyttää, että mitä mä tarkoitan, kun mulla on tää Extended Road Upgrades, niin se on. Otan nyt nuo pois, kun noille jotain tuossa. Otan tän tästä ja yritän saada se. Ja sitten tuokin pitää tuosta. Jos me vielä laitetaan tuohon tuolle. Siihen tulee tollanen. Ja sitten tänne vielä. Ja noin, nyt sekin kohta on tuosta tuolle hyvin tuolle, että siinä on tasainen kohta. Eikä vaan tässä on sitä. Kun tää kohta on tasainen tästä. Hyvä tasainen. Katsoo tästä, niin tää kaikki on tasaista. Siinä on vaan niin vaikka moottoritien kohdalla tulee tää. Että se menee suoraan alaspäin. Mutta täällä nyt mäpä laitan pari rivitaloa tuonne. Se nyt ei taida ihan hirveänä niitä tulla. Vaan nyt vielä laitan nää omaa kotitaloja. Paitsi että ne kyllä omaa kotitaloillekin. Tai ei tarvi vaan.
kysyntä. Ei oo ihan... Tähän vielä vähän sen näitä kauppoja kyllä, että... Mä katsoin, ettei täällä oo turhan paljon noita bensa-asemia. Täällä on ihan hyvää Marko. Yksi niinku... Kyllä siellä on hyvä olla useampi kuin vaan yksi. Että siellä on vähän vaihtoehtoja, että... Jos tänne tulee tällaisia hienoja pieniä rivitaloja, nämä on sitten vaan aika pieniä, kun se on kauppoja tässä kohti. Mitkähän kohdat täällä? Juu, täällä on niinku tuolta tulee yksi tuo moottoritie. Tää vissi on vaan... Juu, tää menee vaan... Yksi on moottoritie. Sitten jossain vaiheessa kun laajennetaan, niin pitää ehkä tästä jatkaa tää niinku tuonne päin. Ei täältä saarelta, vaan niinku jostain täältä. Olisi ihan hyvä, että jatkaisi tänne päin, tän saaren menisi ja vaikka tästä kohti ja tuonne. Ja sieltä sitten menisi tänne jonnekin ja tekisi sitä vuoren kyljelle tuosta tänne ulkopuolelle. Tääkin voi olla. Tää on hyvä kohta laittaa rivitaloja, kun tuossa ei jatku tää tuonne päin. Tää voi olla vaan mettää niinku. Se voi olla, se ei mitään muuta tarvi olla. Täältä. Mutta on mettää suoraan teollisten hommien vieressä, että se vähän menee silleen hyvin tasaisesti menee sitten. No tätä pitää nyt jatkaa vähän tätä. Tästä äkkiä jatkan tän. No kyllä nyt noilla on tuollaiset. No en mä ois ehkä noita noin tuolleen halunnut. On tuonkin. Mä otan tästä vaikka 2 pois. Varmaan nyt muuttaa sitten johonkin omaa kotitaloon tai johonkin. Nyt kun ei voi enää tuohon. Ja sitten menen tänne ja otan jotain. Vaikka tuosta. Ihan hyvä, että sitten kun ne tulisi tuohon nyt. Että varmaan se on ihan... Juu, se on hyvä tuolle. Ja tässä on vähän tän tien varrella. Mä vielä tänne puolelle en laita, kun kuitenkin tänne mä vielä laajennan tätä, niin se voi olla, että ne tuhoutuu sitten ne. Sitten mä vähän näitä taas, mulla on näitä unohtunut laittaakin tänne. Ja sitten tuo voi olla pieni liikenneympyrä tuossa. Kun se on tuollainen. Tästä kyllä menee aika paljon autoja tuon. Saa vähän ehkä turhan paljon identtisiä taloja. Jes, nyt tuli tuo. Mä haluan niinku, että täällä olisi. Pitää katsoa tuo nyt. Tuo amerikkalainen tyylikin. No, tuohon mä haluaisin, että tuohon tulisi eka sellainen tiheä.
Kato, vähän isompi tuo. Kyllä mä laitan tän just sen takia, että mä pystyn tehdä tähän lisää vähän. Tuo voi olla vähän isompi. Tuohon saat olla vähän isompia ihan niinku puita ja tätä ruohoa. Mä teen silleen sitten. Tehtaita, koska me ei haluta nyt tälle tielle mitään niistä tehtaista, niin me tehdään nyt tällekin tää keskeltä. Ja tähän mä en tee puita, vaan mä teen tähän leveän niinku kävelytien, mutta mä laitan sen keskelle, niin se on isompi tuohon. En tiedä pystytkö ne ei varmasti pysty siinä kävellä, tai ehkä ne voi, mutta meille alkaa täällä tulee näitä vähän. Ja jos ne kerran sanoo, että täällä on vähän niinku liian iso vuokra. Palataan tonne vielä omaa kotitalojakin vähän. Eikö meillä on nykyään koulujakin? No koulu tietenkin voisi olla tällä tiellä ihan hyvin niinku. Koska on tää yläkoulu parempi olla tässä kohti. Tuolle. Juu, tuo on just hyvä tuossa. Sellaisia, kun jos on perheitä, niin niistä ne oppilaat, mutta mun on nyt pakko vähän tehdä niinku tuolleen. Tuollaista, kun sitten vähän se yksi rivitalo siihen tulee. Vaikka että nyt ei tarvi enää niinku sitä, mutta katsotaan, että mikäs ois. No, vaikka nuo 3. On mulla vielä ihan hyvin, mutta en mä enempää. Tekee, että on tällaisia U-käännöksiä. Miksi ne vaan tuolla tee U-käännöstä? Ja mites täällä on? Onko tää hiiltä? Tuonne tuolta hiekalta tuokin. Se näkyy mihin suuntaan se menee. Kaikki nuo savut. Tänne puolelle mä kyllä laitan vähän sen aluksi tuohon rivitaloja ja tähän rivitaloja. Mutta sitten mä laitan tänne vähän enemmän näitä. Niin tuohon voi tulla 1, paitsi että nyt ei enää. Mä laitan tänne nyt tähän kohti omaa kotitaloja. Mitäs tässä? No, ei tullut paljon mitään. Paitsi että me voitais täältä laittaa vähän tällaista. Tälle hyvä kohta olisi kyllä tää, mutta no, laita se tuohon. Minnes tää? Jos mä nyt teen, että mä otan tuon tuosta. Ja sitten lisin tänne. Laitan tuon tuohon ja sitten me ei laajenneta tuohon suuntaan. Näet, siellä voi olla metikkaa. Täältä ääriöstä, no mä nyt laitan vaikka tällaisella. Mä laitan, että se menee ympäri. Noin. Tuossa kohti se menee hiekkatieksi. Se voi mennä tuolle.
Ja niin. Se menee nyt vähän vinoosa, mutta ainakin saadaan liikenne ympyrä. Kun kerran täällä on paljon tätä kysyntää kaikille näille kaupoille, niin miksei laittais? Ja sitten rivitalojakin voi olla. Ja sitten me voidaan laittaa... Niin, mä nyt unohdin vähän se laittaa näin, mutta se voi jälkeenkin aina. Ja laitan tänne vesipumpu lähelle vähän näitä puita. Ja tänne mahdollisimman paljon näiden talojen taakse, ettei tuu niin paljon nuo moottoritien äänet. Ja sitten ihan tämän videon lopuksi me tehdään vähän näitä, mä laitan tänne kaikkia näitä resursseja, että ja mä laitan niitä ulkopuolelle tän kartan, laitan Anarchy-modin päälle. Ja me nyt alan vaan laittaa. Ja no en mä laita nyt muuta kuin tää maatila hommaa, kun tuonne mä tuun. Tuo tulee varmaan ole enemmän maatilaa kuin tää, mutta